Hollantiin lähtö. Kello on 3 yöllä. Kyllä tässä on suomipoika vähän ihmeessä, että miten täällä kaupassa oikein käydään, kun ensin putsataan kärryt ennen ja jälkeen vesisijoidaan ja sitten mennään tämmönen rata läpi tonne kauppaan. Kohteessa vihdoin ja viimein. Siinä on nätti suikka. Yeah, this is a nice bike. Yeah, it's very nice. Complete new. Yeah, Honda is very nice. Kokki kolmonen ollut tässä vauhdissa. Tässä on just menossa Arjanille vähän hakee osia ja kamoja ja morjestaan muutenkin. Näin, kohteessa. And the big boss there. Arjan Brouwer. Oh, the NFC controls. Yeah, that's vodka. Niemand drinkt hier. Vodka. Tomorrow we go drive slowly. Tijd in die proef. Ja, in de proef gaat het om het hart. Dan gebeurt dat ook wel eens. U zegt hem zo nog een keer te zien, maar dan wat langzamer. Beautiful. Yes. Pirouette. Yes. Nu tweede, achter een verrassende Arjan Brouwer. Arjan Brouwer, put the gas. Full gas. Yes. Olen iloinen, että René on takaisin kaupungissa. Me. Yeah. Oh, sorry, I love you, my Jesus. Tartamu. Sunnuntuivilja. Lähintäina, aikana. It's sunnuntaina. Se olisi sit takaisin moli. Ja kasviksiin ja alkaa homma rokka. Pääsee eteneen lommelis. Tuli just käymään vielä tässä lommelis iltalenkillä. Niin se on ollut nyt tän viikon rata kiinni. Et ei ole päässyt vielä ajamaan. Toivotaan nyt, että olisi huomenna auki, niin pääsis vetämään. Hiukka märkää. Ei paha. Kohta pääsee vetää. Vielä on puhdas, mutta ei oo kauan. Oon just Teemu hakemas tosta Eindhovenin juna-asemalta. Teemu messissä ja justiin kotona molissa. Denikoli. Vähän linkkuhuoltoa. Vähän jo. Ainakin pyörii nyt, ne on se parempi mistä lähettiin. Tehdään nyt tää kunnolla. Kato, olis Patrikki laittanut, että voit sä ite laittaa. Se alkaa ole huomiseen kisaan niinku ready to ride. Kokeilla, että mä laitoin satulaakin silikoon, niin ei tartu toi kura niin pahasti, huomaa. Skaboihin Hollantiin, Ossin radalle. Tässä näin ensimmäiset on jo treenit aloittanut.
Very good. Shut up, bro. Enemies walking in your eka erä ajettu, viides sija. Joo. Vittu, mä menin lasit jo heti alkuun. Et mun roikku rollari toi naru ihan missä sattuu, se kokonaan ulkona. Joutui heittämään lasitkin pois. Juu, mä näin. Mut tota, ei se... Siis vittu, ajo oli ihan paskaa suoraan. Niinku et vittu, kun ei nähnyt mitään, se ajo oli ihan sellaista. Et en mä tiedä, ihmeen hyvin siihen nähden meni, kun ei niinku... Tuolla muutama spore, mihin joutuu tähtäämään. No juhu. Se on ihan hyvä, että näkeekin jotain. Mulla on silmät ihan täynnä paskaa. Ole hiarmu. Sit kun ei voinut ohittaa, niin kun, tai kun päässä on edellä oli ja senkin perään, mut kun, millä sä menet ohi, kun ei ole lasee. No. Niin, siinä olisi ollut paremmat sijoitukset kyllä. No, toka erä vielä. Kyllä. Ihan jees, ihan ok. Megatsu lähtee pyöräpesuhommiin. Toinen erä, ei päässyt starttipuomiin pidemmälle, kytkin tota, sanoi itsensä irti ja meni jo itse asiassa ekas eräs varmaankin, vaikkei sitä siinä huomannut ja koitettiin fiksaa, mut ei saatu korjattua ja vaan yksi pyörää noin, niin tota, löin puomil vaihteen päälle, niin kytki ei pitänyt ollenkaan ja koitin lähteä vielä erään muiden perään, mut ei siltä pystynyt niinku yhtään ajamaan tai saamaan edes vaihdet sisään sillä kykällä. Ja tota, nyt sit Husse lähtee Arjanin mukaan tonne sen pajalle tai itse asiassa Husse liikkeeseen ja ne huomenna aamulla aloittaa sit laittaa sen tota kuntoon ja tiistaina saa se sitten takaisin ja tota, pääsee sitten taas treenaamaan. Vähän harmittaa kun toinen erä olisi ollut tietysti kiva ajaa kun oli tota podiumille hyvät mahikset ja tota noin niin ekaskaan erässä ei ollut kaukana, mutta on motorsporttiin välillä ja nyt saa pyörä onneksi iskuun ja sit keskiviikko pääsee varmaan taas vetämään viimeistään, niin tota, näillä jatketaan. Näillä mennään mitä on annettu. Not happy at all. Totta kai se aurinko silloin paistaa, kun kisat ohi. Näinhän se aina menee. Niin menee.